Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. 17. päivä joulukuuta ja tällä videolla arvonnassa ja esittelyssä Huaweiin WatchFit älykellon ja aktiivisuusrannekkeen yhdistelmä. Hinta noin 120 euroa. Tällä videolla unboxataan tää arvontaan osallistumisohjeet ja linkki siihen löytyy tosta videon alapuolelta. Ja tosiaan ne ohjeet tulikin sitten tän unboxauksen jälkeen. Muistutetaan, että tämä unboxattava tuote on se arvonnan palkinto. Elikkä 1,64-tuumainen AMOLED-kosketusnäyttö, tämmönen vähän pitkulan mallinen näyttö. Takapuolella pitkä akkukesto, tälle luvataan noin 10 päivää akkukestoa, 96 eri urheilutilaa sisäänrakennettu GPS. Ja tosiaan täältä löytyy sitten myös unen seurantaa ja happisaturaation tunnistusta. Siinä on itse kello. Sisuksista löytyy 4 gigatavua tallennustilaa musiikkia varten ja tämä on myös veden kestävä. Väri on näköjään musta. Sitten täältä löytyy latauskaapeli. Tuossa joku magneetti, millä tuo kello kiinnittyy siihen. Ja sitten täällä on varmaan jotain lippusia ja lappusia. Jep. No niin, kiitos Huaweille tämän WatchFitin antamisesta IoTechin tekniikkajoulukalenterin palkinnoksi. Nyt sitten 24 tuntia aikaa osallistua tähän arvontaan. Linkki löytyy tuolta videon kuvauksesta. Sieltä syötät nimes sähköpostiosoittees ja oot mukana arvonnassa. Me otetaan sitten sähköpostilla voittajan yhteyttä. Kiitos tosiaan Huaweille vielä kerran ja huomenna sitten taas uutta tuotetta, uutta arvontaa, uutta luukkua. Moro!